Mä oon Anne Lainto, mä oon 24-vuotias ja mä oon alun perin Lohjalta kotoisin, mutta asun nykyään Turussa. Mä oon toimittaja ja mä oon tehnyt aika paljon musiikkihommia ja radiossa hommia, että sinne mä oon erikoistunut ja radio on se mun juttu ja nyt mut on sitten otettu tähän Uuden musiikin kilpailun mukaan. No tässä on aika paljon, mikä on tosi kivaa, koska mä oon kuitenkin toimittaja, niin sit on kiva päästä tekemään ihan oikeasti haastatteluja ja päästä tapaamaan niitä yhtyeitä ja niitä artisteja, jotka on näiden kaikkien hyvien biisien takana. Että tässä on paljon semmoista, että mennään sinne treenikämpille haastattelemaan niitä bändejä ja mennään metsään vähän sauva kävelemään ja kaikkea mahdollista hauskaa. Että siinä on sitä puolta, mutta sitten on myös ihan sitä perusarkea, että tehdään juontoja ja mietitään, että miten näitä tätä ohjelmaa ylipäätään tehdään. Eli siis ryömitään hirvimetsällä ja sitten seuraavaksi singahdetaan Helsingin jäähallin lavalle korkokengissä ja iltapuvussa. Joo, nimenomaan. Et ensin pidetään hirvikiväriä kainalossa ja sitten pistetään glamour-meikit päälle ja lähdetään joraa. Millaisen tapahtuman sä haluaisit Uuden musiikin kilpailusta tehdä artistin kannalta? No ehkä just se, että artistilla on semmoinen olo, että ketään ei riistetä ja että he saa olla siinä ihan omina itsenään sen oman biisin kanssa ja tuoda sitä omaa näkemystä ja omaa musiikkia. Että kukaan ei tavallaan anna sitä biisiä, että hei, että me tehdään susta nyt tämmöinen musiikko ja tämmöisellä biisillä, vaan että saa ihan itse tulla sillä omalla musiikilla ja tyylillään. Niin se on mun mielestä hirveän hienoa, että Uuden musiikin kilpailu antaa sen mahdollisuuden. Että on mun mielestä siitä tosi hienoa ja mä toivon, että artisti itse viihtyy ja ottaa sen tilan. Ja ei tuu silleen, että toivottavasti joku nyt kertoo mulle, mitä mun pitää tehdä, vaan että heillä on se oma näkemys jo valmiina. Et sen takia tämä on mun mielestä tosi hieno juttu. Entäs mitä UMK parhaimmillaan antaa yleisölle ja katsojalle? No katsojalle ja yleisölle tietenkin semmosia, toivottavasti niitä tuhkimotarinoita, kuinka joku on vääntänyt vuosia niitä omia biisejä, eikä ikinä oikein saanut niitä mihinkään. Ja sitten vihdoinkin tämän Uuden musiikin kilpailun kautta se oma biisi tulee sieltä pöytälaatikosta ja soi radioissa ja telkkarissa ja kaikkialla. Mutta myös niille tunnetuille artisteille semmoista uutta nostetta ja ehkä antaa vähän uuden kuvan niistä artisteista, että joku tämmöinen tunnettu artisti on nähty aina monta vuotta tietynlaisena, niin nyt se nähdään ehkä ihan erilaisena ja ehkä semmoista uutta nostetta niin uusille kuin sitten vanhoillekin artisteille Uuden musiikin kautta.